Ma ti ha misto. Però un loop. Todennäköisesti mä sanoisin. Oliko se ylhäällä? En. Mä tiedän missä ampuu, mä en tiedä selittää tällä hetkellä. Ei. Yläkerras on rekruitti. Se rekruitti on. Se kuole. Missä? Eastis vai? Joo. Joo, onkin meni vasta kaksi. Mä sain sieltä kaksi. Yksi pieni mä saan ace. Ei saatana. Missä se on? Siitä, ilman ace. Takuu. Tulee tänne. Juu. Oh. Mä nyt soin kapera. Moi puuse. Mä planaan. Oh. 50. Mä lattaan. Sit poltetaan. Siinä ihan piilossa. Oikein. Tää on mun tykön. Eihän tää se on vaan lois. Tiedän mitä mä teen. Päässä tulee. Päässä tulee. Päässä finis. Puskee valkkiin. Kiitos. Kaveira on niin. Tappu sut. I have sight. Yeah, better. Vei interrogeittoon. Kut mä voinkin. Tää on niinku... Millä ei vittu se sai mut? Mä tiedän, en mä tuu ottaa tätä kyllä enää. Mies, että on 1-1-5 on toinen. Go for the fuse. The fuse it! Kyllä mä se otin vielä meille. Keittiössä yks. Mhm. Yes, yeah. Mm. Ei näy. Tosiaan, mut on se siellä vielä. Se on siellä diningissa siellä ihan perällä. Bandit is in dining.
tai se kädellä. Portaako? Michiro keittiö portaako? Plaisir en place.